Annoinko sulla saa pelaa superpunkkia? Nää. Sitten ei paljon matikkaa kerkeä. Kyllä on päässyt pitää tehdä. Siinä on kai joku 20 tuntia kontenttia. Onko sitä levittää useammalle päivälle, että pelaa vaikka 5 tuntia? 4 sillassa. 4 iltana. Ei ole siinä. Hä? Tää tullut liikaa hommaa, kun kerkee pelaa LOLin mukaan. Se on töissä taas. Ei ole liikaa hommaa. Joo. 19 tunti vähän LOLia. Se on hyvä. Saakka. Noin ehkä vielä yöllä. Mä tein yhden tyypin kanssa. Siis. Joka pelaa WoWia aina vaan työajalla. Siis kyllä se... Kyllä se joskus yöllä, niin... Pelattiin tarkoviin, meni vaan AFKille ja katosi. Vähän välillä tuu tehdä. Mister vitun kaamos väsymys, en minä vittu tiedä. Ihan vitun väsynyt.
En osaa muuta sanoa, ihan vitun väsynyt. Fucking tired man. Nukkunut ihan vittu huonosti, ei tullut vittu koulunkäynnistä, ei tullut vittu mitään. Väsyttänyt koko vitun päivä. Mistään ei tuu mitään. Pakotan itteni silti valvomaan johonkin ilta 10 asti. Tai no joo, no sulla on vittu kreisimmät setit kuin mulla vielä. Mulla on se, että mä vaan totean, että mä en vittu pysty tekemään, niin sitten mä en tee. Moi jomppa. XDD. Modemia, senkö haluatko semmosen? Vapautetaan vippiparkia. Se on kyllä ainakin semmonen niinku luotettava ihminen, jolla voi sen modemiakan antaa. Että siis, onhan täällä, siis täällä mun kanavalla on 20 moderaattoria, mutta ei sillä, että kukaan niistä olisi täällä ikinä paikalla. Mun botti on täällä ehkä paikalla nykyään, mutta... Joo, moi Henkka. Moi Jannu. Asimmalla kun kaiva. Oota, sano mitä baaris. Mä oon väsynyt. Mitä nyt testaa? En mä tiedä, vittu Linkin Park, ihan sama. Eti mulla joku biisi. Error loading song, kiitos. Voit luottaa tuolta tyypiltä. Niin, joo. No kyllä mä sanoisin sillä. Toinen tässä kävi silleen, että se ei varmaan ladannut sitä. No siis, sarjassamme. No siis periaatteessa tässä on, siis no edelleen se kuin se niinku, siis se on se kuin handlää sitä. Kuinka se niinku purkaa sitä jonoa? Mitä se tekee, jos sitä ei ole tehty? Periaatteessa, että siellä on vaan se vähän niinku jotain, mutta se periaatteessa, jos se automaattisesti lähtisi purkamaan sitä, niin ei se niinku toimi. Ja nytkin se heittää jotenkin vitun erroja kuin Spotify. Tai niinku sit, miten se handlää se, että mä vaan laitin sen tyhmästi aina sanomaan jollekin Spotify. Tai itse asiassa on tällä hetkellä, että se pausettaa YouTubea ja se pausettaa Spotifya. Sitten se laittaa toiseen niistä sen soimaan tai ainakin yrittää. Periaatteessa se logiikka pitäisi siihen tehdä, että miten se soittaa ne biisejä järjestyksessä automaattisesti, niin kun käy sitä jonoa lävit. Periaatteessa. Sitten mulla on niitä kaikkia muita psykoosia tossa, jotka ne ei sinänsä... Sarjassa me ei ole pakosti mitään väliä. Kiitos. Kiitos herra PV. Sitten semmoisia henkilökohtaisia psykooseja, niin kuin vaikka, että nämä on näitä asioita, mitä todennäköisesti ei tule ikinä tapahtumaan, mutta sanotaan näin, että jos joku muu haluaa käyttää tätä mun softaa, niin mitä mä niin kuin tämän NS julkaisen, jos joku haluaa ladata tämän softan. Niin sitten mä ajattelin silleen, että mä haluaisin, että tämä on yksi pelkkä exe-tiedosto. Ihan sama, että se on 200 megan exe-tiedosto, se on yksi pelkkä exe-tiedosto, laitat sen ihan mihin ikinä haluat. Niin se oli yksi psykoosi tossa, mikä oli käyttö varmaan kuin 3 tuntia ja en löytänyt mitään hyvää ratkaisua siihen, kun toi... Periaatteessa se ongelma on se, että kun tavallaan tähän on niinku upotettu se Chrome erikseen, että niinku se on se niinku se C-Sharp-kirjasto, eli niinku Chrome, mihin on C-Sharp-räppäri, että sitä voi käskyttää C-Sharpilla, sitä Chromea. Niin se on niinku upotettu. Se on periaatteessa näkymätön. Siis mitä? Miten handlaat sen, että linkkaa noihin tileihin? Aa. Siis tämä on periaatteessa tämä käyttöliittymä, että
mihin pitää antaa klientti ID ja klienttisekretti tosta, kun painaa, niin aukee tää Twitchi, mihin saa käydä tekemään noin sun klientti ID ja klienttisekretti. Ja sitten tosta Connectilla ottaa kiinni. Ja sitten tähän nappi, että se luo sen song requesti, redeemin. Mitä se sitten vahtaa, että jos joku requestaa sitä redeem rewardia, ja sitten on vielä erikseen Spotifysta. Ja tässä on vielä niinku, että periaatteessa tästä pääsee sun striimaaja tilin katsomaan näitä connectioneja, jos haluat vaikka ottaa sen pois täältä. Ja täältä pääsee sun botin connectioneita katsomaan. Ja nyt on aika tehdä tehtävä. Joo, tähän aikaan ei tehdä mitään goal-tehtäviä. Tähän aikaan tehdään vapaa-ajan vitun paskaprojekti. Jos on nappi, että pääsee Spotifyn näitä Spotifyn dashboard-sovelluksia. Hakemaan sieltä klientti ID, klientti sekretti ja sitten on se Connect-nappi kanssa siihen. Ja sit se tekee tänne näin. Missä se nyt pyörii täällä? Joo, ei kannata nukkua yöllä. Mä oon ollut aina sitä mieltä, että backerit ei ole vastaus, vaikka jos sä kysyt Esalta, niin se on ehkä eri mieltä, mutta... Sit se tekee tänne tämmösen app setup, missä meillä on... Tota noin, tää pitäisi olla kyllä enkoodattu. Onks tää oikeesti se access token vai onks tää nyt se enkoodattu? Mä en tiedä. Ei ole varmaan hyvä näyttää access token, jos on oikeassa access token. Mutta jos sanotaan, että toi oli oikeassa access token, niin periaatteessa sitten voidaan mennä täältä setupiin ja connect. Nyt se generoi meille uuden. Ja tosta connect. Nyt se generoi meille uuden tosta ja sitten vielä Spotify. Nyt meillä pitää olla uudet. Ihan vitus menee patajumi. Holy. Holy. Tää ei vaan jaksa. Mitä vittua nyt tapahtuu? Mitä vittua nyt tapahtuu? Hei! Ootas nyt. Tuntti seis. Ah, nevbug. Nev me, nevbug. Kuinka ollakkaan? Palautin mua jopa... Ei se yks on vielä siinä. Se on nyt semmonen keissi, että... Mutta jos minä olen tänne. Get Twitch streamer client. Eihän se pitäisi olla nulla. Tai on se, että se generoi uuden. Nyt mä tajusin. Eli siis se aina huukkaa uusiksi noin. Periaatteessa mä haluttais runaa nää koodinpätkät vain kerran.
Onks näissä semmoista, mikä me voidaan laittaa tänne? Missä on Twitch API-service? Ei, mutta se on tossa. Kun mä kuitenkin katsoa, että siis onko se ottanut kiinni siihen. Pitäis mun tehdä boolean muuttuja, vai voinko mä jotenkin katsoa, että onko mä laittanut ton tohon jo? Pulla ja pillo ei ollut päällä nyt, kun mä painoin äsken pois päältä, pahoittelen. Voidaan testata sillä biisillä. Ja mistä vaan tehdään näin? Sanottiin, että näin ei saa tehdä, mutta... Mulla ei tossa semmonen ongelma, että aina kun painan sitä connectia, niin se aina saa laittaa uuden niinku... Uuden event handlerin kuuntelemaan sitä, niin sitten kun mä olin painanut siellä sitä connectia kaksi kertaa ja saveä kerran, niin se oli laittanut 3 event handleria kiinni, niin sen takia se 3 kertaa. Yksi viesti meni 3 eri event handleriin ja sitten se lisäsi ne kaikki. Nyt sä voit laittaa, jos sä haluat koittaa. Katsotaan mitä käy, vai käykö mitään. Mun pitää melkein debukkaa sitä, että... Mitä? Mitä herra Jusapusaa, kiitos. Kiitos oikein paljon followista. Miika the Machine, pulla ja pillo. Pulla ja pillo. Mut siis tähän nyt... Mä sanon, että tässä on joku ongelma, kun... Jusapusa on tunnettu tekijä. Tunnettu tekijämies. Pitääkö paikkansa? Tuossa on joku... Tuossa on joku ongelma, kun se... meinaa soittaa se seuraava biisi ja niin sitten kilahtaa tonne johonkin. VR-kiho. Ja VR-kiho. Virtual reality-kiho. Vai VR? Valtion rautatie. Periaatteessa... Mä oon tossa Spotifyssa vähän semmonen ongelma, että sä... Että niinku kuin errorin. Iso kiho vai junasolle. Mut siis Jusa on iso VR-nautiskelija. Mun ainakin itse olen uskonut. Lupas subathoni, juu. Mitä laitetaan? Laitetaanko, että tota noin yksi subi on tunti lisää? Niin sitten subathoni kestää ehkä päivän. Saadaan ehkä 24 subia. Ja subathoni pitää aloittaa 24 tunnista. Mitä tarkoittaa VR-kiho? Reverse subathon, se voisi olla. Itse asiassa voisi olla kyllä idea, niin kuin, että porkka niin kuin maksaa, että ne pääsee susta niin kuin eroon nopeampaa. Se voisi toimia kyllä.
Se voisi toimia kyllä. Paitsi jos ihmiset tykkää susta, niin sitten se voi olla, että se ei toimikaan. Tehän mun katsoa Spotifyn dokumentaatiota. Reverse OnlyFans. Se olisi toimia varmaan meikällä kanssa. Tai en mä tiedä miten se toimii. Sun pitäisi jotenkin saada, että sun pitäisi saada niinku sillä, että ne kuvat toimitetaan niille ihmisille ja sitten niiden pitää maksaa, että niitä kuvia ei toimiteta. Aina kun ne maksaa, niin sieltä poistuu kuvia. Se voisi olla. Starkkiant, joka ei maksaa. Kuinka ollakaan. Se vaan ottaa sille kelpaa sille miehelle. Siis tää Spotify-napi on vähän fucked. Tää Spotify-napi on fucked. Koska siis... Jos Spotify on paused, ja sä sanot Spotifylle, että pause. Jos Spotify on paused, ja sanot Spotifylle, että pause, niin sieltä tulee semmoinen errori, että bad or out request. Wrong consumer gave bad known se expired timestamp. Siis mun mielestä, mikä on 4.3 errori? Forbidden. Tätä on niinku forbidden. Onko se niinku mitään järkeä, että siis... Mikä survive? Mikä survive olet pelannut? Okei. En ole varmaan kuullutkaan. On kyllä, vähän sanoisin, että on vähän keksimällä keksitty nimi kyllä. Oh, mitä vittua, kun on muuten paljon hyviä arvosteluja. 1500. Voi laittaa sormen zombin nenä. Juu. Myyty. Sold. Pitäisikö tehdä vaan oma VR-zombipeli? Jos voin tehdä oman... Voi ottaa peukun kaverin sisään. No, sen voi tehdä oikeassa kilassa, eiköhän? Siis niinku, että siis pitäis tehdä vaan oma 20. Jos mä voin tehdä zombipeli ja pyytää sitä 25€, niin pitäis tehdä ite varmaan. Ja sitten vaan Starkki ideoimaan, niin saadaan peliä myyty. Starkki hoitaa markkinoinnin vaikka ne. Koodaa VR. Koodaa koko VR. Mikä vittu tämä? Saa laittaa sormi mihinkä haluaa. Jees, ei mitään. Hyvää ruokaa. Kiitti Jusa. Kiitos kun kävit täällä kääntys.
Siis tavallaan siis se niinku mitä järkeä, että siis jos sulla on Spotify-pauset, niin sieltä on niinku... Pitääks mä antaa sen device? Voiko sinä antaa device? Onks näin, että nyt mulla ei oo active device, josta on paussilla? Pitääks mun niinku... En mä tiedä. Mitäköhän device se listaa mulle, jos mä kysyn sieltä? Jos mun pitää oikeesti alus kysyä se... Juu. Siis jos mun pitää oikeesti kysyä alus niinku... Alus ne deviceit vielä, niin... Sitten kun sieltä erotellaan, että... Mikä on niinku tietokone? On se type computer, eli siellä varmaan pitää kaivaa computer device. Mut siis, katsotaan sitten. Katsotaan mitä tapahtuu niinku, jos painan nyt play. Jos nyt painan skip. Se soittaa sitä juu. Meni oikean kaistaa. Se meni oikean paikkaankin vielä. Tässä me tarvitaan Spotify. Tämä näyttää jotain tolta. Sitten me tarvitaan, se on niinku Mi Player Devices. Asyn. En tiiä. Mutta tää nyt ei oo ihan hyvä, että se heittää ton errin, koska sit koko homma menee. Tää no itseasiassa, eikä sen pitäisi tulla mitään erreä ikinä, että sen pitäisi vaan toimia. Jos sä palaat tähän niinku devices
taulukon, tai mikä tuo on tuonkaan, JSON. Mihin kohtaan se kysytään? Siinä kohtaan, kun Spotify connectaa. Jos pitää hakea kuitenkin, niin kanssa voi hakea sitten tässä. Nyt me katsotaan response content. Kännykkä ei tuu! Miks kännykkä ei tuu? Miks kännykäs olla Spotify auki? Mun kännykkä on siellä smartphone. Mistä ne pystyy importtaa? Oliko se tools? Edit. Ne tools. Paste special. Edit ja paste special.
Miksi tuli tohon väliin? Se on ylimääräinen. Tuolla oli mun yhden liikaa. Miks se on link? Eiku se on piste. Piste devises. No mitäköhän vittua toi tarkoittaa? Eikö mitä vittua toi olisi joku emote? Voi saatana. Onko ne kaikkia vitun paska emoteja jos jotakin? Joo, no on vähän toi näyttää siltä, että joku on vähän hakanut näppäämistä. Joku on hakannut päätä näppäämistä, juhu. Pitää vaan tietää nää emotet. En repinyt. Ei se toimi se webvievi. Tai siis... Jos me nyt mennään tällä vitun perfektionismi... asenteella, millä on menty. Niin mä en löytänyt tapaa saada niitä. Tää sopii paremmin, niin sopikin. Tai siis, just niinku se ongelma oli, että ne
biisit, joita ei saa embeddaa, niin ne ei toimi. Mutta CSharpissa ne toimii. Jos sitä load HTML-funktiota kutsuu tälleen, että sinä antaa se HTML, eli tämän mun iframe player pitun HTML. Ja sitten antaa sille vielä niinku urliksi youtube.com. Mutta en mä saanut sitä WebView 2 toimimaan mitenkään samalla lailla, että voit niinku antaa sille joko urlin tai HTML. No mun mielestä toi on taas vielä mennään koko ajan enemmän niinku johonkin harmaalle alueelle tai niinku sille tai vielä enemmän mennään niinku sinne, vaikka en mä tiedä, että kiinnostaako ketään. Mutta nyt tää menee vähän niinku siihen, että jos tää nyt toimii näin, niin ihan sama. Ihan sama, että vitun projekti on vittu kikan kokon. Saada nyt vittu jotakin toimimaan ja mennään vittu elämässä eteenpäin, en mä jaksa enää. Jos se nyt toimii tällä, niin mennään tällä ihan vitun sama. Ei mulle makseta tarpeeksi tästä, kun ei makseta vittu mitään. Ainut siis, mikä nyt mua kiinnostaa, että siis voiko tulla tehdä jotain? Kun siis meillä nyt on täällä niinku tää WinArm 64, WinX 64 ja WinX 86. Niin mun mielestä luokkaus poistaa tän vitu X 86 ja ARM 64, niin lähtee joku vitu 500 megaa pois. Ja sit se toimii silti. Nyt mä en tiedä mikä erry tuli. Cannot perform runtime binding on null reference. Joo, siis siellä on periaatteessa Chrome. Siellä on embedded Chrome. Tai siellä on kuin libsafe. Täällä on vaan DLL-tiedostoja. Siis periaatteessa, siis se on joku, mikä nyt onkaan, se on toi embedded Chrome runtime. Siis tää on tää joku Chromium Embedded Framework Runtime. Ja sitten kun mä tarvin tän CSharp Offscreen Netcore, niin tää sitten vetää ne mukanaansa. Ja näistä ei muista voi niinku, vaikka jos mä en ikinä käyttää armia, niin muista ei voi poistaa. Että vaikka mä en ikinä sitä käyttäisin, niin se on silti niinku vaadittu siellä. Mut sitten tossa toinen, mitä mä testasin ihan mielenkiinnosta. Niin periaatteessa CSharpista siis on tää VPF, ei VPF, sori mä, siis tästä on NetFramework-versio. Ja sitten on tää NetCore-versio. Niin tää NetFramework-versio on jonkun vitu 200 megaa tai jotain. Ja NetCore vetää sitä siis se on niinku eri ne dependenssit tai joku. Tällä on joku CSharp Redist 86 ja 64. Ja tällä NetCorella on ne vitun Chromium Embedded Framework Runtime. Niin tää NetFramework-versio oli mun mielestä joku 200 megaa. Ja sit tää NetCore on joku vitun giga. Tai mitä nyt vittu onkaan. Niistä mietin, että haluan mä downgradean NetFrameworkia.
Tää on 770 megaa. Mutta voinko mä poistaa tän armia 86? Niin sit tää on 270 megaa. Ei, ei, niin mä pitää panna väärää. Okei, okay, tästä ei tule erroja. Katsotaan sen vielä, testaan sitä. Tässäkään ei tule erroja. Eli se toimii tällä X64 ja tällä browserilla. Eli siis tää on minimi, 270. Mutta mietin vaan, että siis voin mä tehdä jotain itse, jos mä en oikeesti tarvi niitä X86 ja ARM64. Voin mä jotenkin niinku ylikirjoittaa sen... Voin mä jotenkin niinku ylikirjoittaa sen, että se paketti vaatii niitä, että mä voin poistaa ne. Voin kuitenkin force poistaa tän. Mä en tiedä mikä on pakkakeso orkemapping. Mitä mä nyt googleta? Chromium Embedded Framework. Ai, että Futuraamaa en ole kyllä kattonut pitkään aikaa. Siis mä oon out of the loop silleen, että siis tuliko siihen nyt siis uusia jaksoja oikeesti? Tuli oikeesti, okei. Okay. Nyt vois googlettaa. Disney Plussa, okei. Okay. Mä en tiedä mitä mun pitäis googlettaa. Siis mulla on se. Mulla on se F-Sharp Offscreen Netcore. Mulla on siis se Offscreen. Sitten mä oon käyttänyt Offscreen.
C-sharp offscreen netcore. Mut sitten se vaatii ton C-sharp common netcoren, mikä kai tulee asian mukana. Ja C-sharp common netcore vaatii nää runtimet. Ja tää... Ja siis näitä on siis tää Netcore-versio ja NetFramework-versio. Ja tää mun projekti nyt on Net 6. Elikkä tää NetFramework-versio ei toimi. Niin mä käytän tää Netcorea. Ja tosiaan niin mä aikaisemmin sanoin siis tää... Net Framework-versio on halunnut joku run... Mikä ne oli? Ne oli joku run... Eri. Cephredist. Mikä oli pienemmät. Mut sitten mun pitäis downgradea mun koko projekti johonkin Net Framework 462. Että siis jos on jotain hyviä ideoita, niin olisi ihan hyvä, mutta mä en oikein tiedä. Buildin aikana. Siis mä uskon, että jos täältä ylhäältä vaan vetää tän Drelle ja se 64, niin sit se vaan vetää kuin kaikki sinne. Ja sit mä testasin, kun täällä on tää erikseen tää publish. Niin mulla on mun mielestä silti semmoinen mielikuva, että... Vaikka me laitetaan niinku Drelle ja se 64. No sitten kun vaan saisi selville, että miten ei niitä kaikkia tarvi. Tää on nyt X64. Win X64. Mikä tää, mihinkä se buildaa se? Releaa se. Net. Se on kyllä puuttunut publiskaansion välistä. Pelejä se net publis, ei se tullu pin X64. No tässä nyt on. No ehkä se on sitten tässä vaan. Okei. Okay. Mua ihan sekasin jo. Mut jo tohon se ainut, tohon 64. Eli kyllä. Ei se builda näitä muita. Se vaan tulee tossa, kun sä debukkaat, niin sit se kopioi ne kaikki sinne. Käynnistyy. Mulla oli se... Kun mulla oli se toinen psykoosi, että mä haluaisin niinku silleen, että olisi niinku pelkästään tää exe-tiedosto. Että tässä on nää kaikki DLL, että jotakin kaikkea muuta roinaa. Että jos olisi vaan niinku yksi exe-tiedosto, joka on sitten vaikka vittu 500 megaa, mutta se on silleen niinku cleanimpi. Mut sitä mä en saanut toimimaan, että vaikka täällä on tää produce single file, niin ainakaan viimeksi se ei toiminut, kun jotenkin se... Jotenkin se Chrome, en mä tiedä. Chromen DLL ei saa olla siellä samassa exessä tai jotakin. Mä en tiedä, mitä teikö Enable Ready to Run Compilation.
Mutta ei se kyllä paketoinut niitä nyt sinne. Se paketoi kaikki muu paitsi nää Chromen tiedostot. Mutta en mä tiedä, onko semmonen mahdollista mitenkään helposti, että mulla olisi niinku tää Exe vaan tässä ja sitten olisi joku ylimääräinen niinku ylimääräinen lib-kansio tai joku, mihin olisi sitten niinku se kaikki muu roina. Ja niinku kaikki muut olisi niinku johonkin tuolla piilossa. Mutta tää ei toimi nyt. Että jos täältä laittaa tän Produce Single Filen päälle, niin se ei toimi. Että vaikka se paketoi kaikki muu paitsi Chromen siihen, niin sit se ei toimi kuitenkaan. Kun ei se toi self-container, jos se laittaa Frameworkin siihen mukaan. Onks tähän giga? Tää on ihan massiivinen. 400. Ne on liikaa 430. Tääkö toimii? Tää toimii oikeesti. Mutta olisiko tässä mahdollista saada niinku, että nää kaikki muut olis niinku ihan omassa lipkansiossaan? Mitäs se on nyt? Tätä ei se vaan... Jotenkin toi rikkoo sen. Mutta sitten jos tällä vetää RL:ää se 64, niin mitä se tekee? Täällä on sitten kaikki. Jos vetää tulla publissilla, niin sitten ei ole. Mä en tiedä, haluan koittaa sitä, mikä oli Fostura Code. Tuli mun selaime. Miksi se avannut tohon? Okei. Move files after target pool condition. Configuration release. Specify relative path. Mut mitä niille DLL taas niinku, että en mä vittu tiedä, onko pitää mun tänne dependenssiä sitten kertoa niille johonkin, että ne missä löytää ne vai? Ehkä sitä voi koittaa googlettaa. Kaikkea voi koittaa googlettaa.
Mä en ymmärtääkään, että siis jos tuohon put me player pause, niin mitä mä annan ton device ID sinne sitten? Pitäis niinku lueta, onko se joku query-parametri vai meneekö sinne body? Voin testaa tuolla. Device ID. Eikö se on mennyt urliin? Edistyksää. No. Tota noin, ihan niinku, siis tää on semmoista vaakatason edistymistä. Joo. Varmaan joo. Toisen on vähemmän mielenkiintoa kuin toisen. Oli kyllä hyvä vitsi pakko mieltä. Oli hyvä vitsi kyllä. Pitääks mun laittaa toi device ID niinku kaikkiin? Tai sitten mä tarvin jonkun vitun ifin tähänkin, että jos mä tiedän sen tai sitten mä en tiedä sitä niin. Olisiko on tää joku helpompi tapa? Ootas nyt. Ei oo. Never. Never ready. Onks tää joku helpompi tapa kirjoittaa tää rimpsu? Kysymät chat GPT:ltä. Break it down into smaller parts.
Sää sadge. Tota noin. Jos mä ajattelin silleen niinku, että sanotaan, että mä haluan pausea Spotifyn. Mutta jos mä niinku sokkona sendaan vaan Spotifyhin käskyn, että pause. Ja jos Spotify ei oo paused, niin se onnistuneesti pausee Spotifyn. Mutta jos Spotify on jo paused, niin sitten tulee 403 forbidden error, jos se on jo paused. Mikä ei tavallaan käy järkeä, että minkä takia tulee 403 forbidden. Ja sitten jos nyt katsoo tää dokumentaatiota. Dokumentaatiota. Niin 403 on bad OAuth request. Wrong consumer gave bad nonce expired timestamp. Unfortunately reauthenticating the user won't help there. Mutta kun siis eihän se on niinku mikään, eihän se on bad OAuth request. Vai miksi on vai, niinku niinku forbidden, tai se on sallittu. Mutta mä ajattelen niinku, että tuloks sieltä eri error? Tuloks sieltä eri error, jos antaa sen device string? Vai onko siellä mitään väliä? Että kun siis, kun mun mielestä Spotify niinku menee silleen, että jos sä et anna device stringiä, niin se käskyttää sun aktiivista Spotify-laitetta. Mutta jos se on paussilla, niin onko sitten, että onko se, että mulla ei ole mitään aktiivista Spotify-laitetta tällä hetkellä? Ja mutta ei se niinkään voi olla, koska jos sanoo play, niin sitten se playjaa tän. Että kai se on vaan 403 forbidden. Siis se on vaan forbidden, että sitä ei saa pausettaa. Kun se on jo paused, niin se on forbidden. Ei saa laittaa uusiksi paussille. Mutta kun mä ajattelin sillä, että eikö sä pääse helpommalla tavallaan niinku, että mun pitää tehdä kaksi pyyntöä. Eka mä kysyn, että mikä on tilanne. Ja jos on playing, niin sit mä laitan paused. Vs se, että mä sanon vaan, että pistä paussille. Mutta eikö mä voi sanoa vaan, että laita paussille. Niin sit se on niinku ihan sama, että onko se paused vai play, niin sit se vaan menee paussille. Mun ei tarvitse tehdä kahta käskyä erikseen. Ja mun tarvitse kysyä sitä mitä vittua tää nyt meinaa? Kuka neitsyt täällä lätisee? Mitä vittua tää nyt meinaa? Mä mietin vaan, että turhaan mä niinku kysyn siltä se tilannetta. Jos mä haluan kuitenkin pausettaa sen loppupeleissä. Mutta voi olla, että mä joudun tekemään sitten kuitenkin silleen, että mä kysyn eka status ja sitten mä heti perään niinku laita paussille. Laita paussille, saatana. Kiitos. Että voi olla, että mä joudun tekemään silleen, mutta mä ajattelin, että mä haluaisin testaa sitä, että jos mä laitan sen device ID:n sinne, että vaikuttaako siihen mitenkään vai tuloako sieltä sama erri. Ei muuta sinne vaan kanssa. Kiitos. No kiitos. Päivä parani heti. Ai mulla vai sulla? Sulla. Mulla ei. Saatana debug. Nyt mun pitää laittaa varmaan kuin Spotify-biisi jono. Täällä on se vitu Starkin vitun biisi jonos vieläkin.
tässä on problem, tää ei nyt toimi taas. Ei kun niinku se ei, ei se, voi vittu. Voi viineri. Mietitäänpäs nyt, miten he laittaa sinne menemään? Ei siis, se on nyt nolla. Se on nolla. Miksi on nolla? Se on komputer. Täällä on vittu komputer. No se on nyt siellä. Mut se ei päivity. Mutta vaikka se arvo on nyt ammuttu tonne, niin meillä ei sitä arvoa ole sitten kuitenkaan täällä. Se on siellä. Eikö se ole sitten null or white space mennä tohon? Eikö nyt se on siellä? Nyt kun painetaan continue, niin sieltä tulee vaan. Reason unknown, 4-3. Request filed with code forbidden. Player command filed, restriction violated. Eikö se tehdään silleen, että soitaan sinne ja sanotaan, että mistä vaan soitetaan sinne? Meidän pitää muuttaa sitäkin. Eli me halutaan muuttaa sitä, että se on... Läypäks state. Me kautta player. Tai ehkä me tehdään uusi. Osaanko se tehdä se mun olemattoman luokan? Osaan. Tuommoinen sieltä tuloa.
Voiko siellä kaivaa vaan niinku se play vai pause? Is active. Is playing. Jos mun riittää is playing. Se vitkö asynkistä. Internal error. Kuitenkin reloadaan tän Visual Studio, että... Ehdin meidän biisi lähti täältä. Melkein pitää laittaa tonne johonkin. Ja kyllä perke löytyy taas.
Tähän pitää melkein kanssa. Sano, kun tossa pitää periaatteessa olla... Tai siis voiko tähän laittaa vaan, että... Nyt vaan kääntän päälaille. Niin... Ei, itse asiassa ei. Mennäänpäs takaisin, mennäänpäs takaisin. Mennäänpäs takaisin. Tai tän taas pareja toisinpäin. No tässä on noin päin. Se on ehkä parempi. Otetaan vaikka jotenkin, en mä tiedä. Tuo kaksi on... Miten mä tein kaksi redeemiä? Ottakaa molemmista kovin, mutta... Typpana play. Jossain tuli erro sitten kuitenkin. Jotenkin playback state meni kuitenkin erriin.
Oliks tossa se errori? Redeem not phone for user. Refundasko se mun pointit? Miksi refundas mun pointit? Redeem not phone for user. No minkä takia? Minkä takia sä yrität etsiä jotenkin redeem? Mitä mä oon kirjoittanut sinne? Redeem not found. Siis, koska botti on valmis. No sanotaan, että valmiimpaan päin. Sanotaan, että valmiimpaan päin, mutta huomenna ei ehdi koodaa, kun pitää pelaa ne. Mutta alkaa nyt soittaa tää biisiä. Aivan! Aivan! Aivan, nyt minä ymmärrän. It's me. Pistäpä Bakeri pari song requestia tulee. Sieltä yksi. Sieltä yksi, sitten vielä toinen. Mutta joo, tästä
Tänne automaattisesti ei... Tää biisi loppuu, niin... Mikä teettekö tää mitä? Vai räjähtääkö tää? Kartoittamattomia vesiä, kun biisi loppuu, että mitä tapahtuu. Ei tapahdu mitään. Sitten painetaan skip. Lähti seuraava biisi soimaan. Soi Spotify-kanavasta. Seuraava. Mikä hemmeti. Voin sanoa, että YouTube näyttää toimiva. En tiedä, mitä tapahtuu noille Spotify-linkeille, mutta katsotaan varmaan. Miten sä NVIITV laitti sinne? YouTube Falling in Reverse vasta Whirlpool. Laitti sinne se vitun jokerin väliviiva. Mutta YouTube sai sen haettua. Tähän on bangeri. 48 miljoonaa vie vielä 7 kuukautta sitten. Holy. Mä en ole varmaan, kun kuulta tätä. Mutta varmaan pitää varmaan lisätä listalle. Ei, kyllä Popular Monsterin mä oon kuullut. Ei, okei. Okei, okay, oon mä tänkin kuullut, kyllä. Tääkin vähän niinku silleen, että en mä oo... Oon mä kuullut, mutta en mä niinku... tunnista artistin nimeä. Et sit mä tiedän niinku biisin tiedän. Tän mä tiedän nimeltä. Tätä mä en tiedä nimeltä. Mutta tämänkin biisin mä tiedän, mutta en tiedä, en tiennyt artistia enkä biisiä nimeltä. No, voidaan katsoa mitä tapahtuu, kun painaa nyt skippiä. Nyt sen pitäisi vaihtaa Spotifyhin se biisi. Se sanoo, että error playing next song, cannot perform runtime binding on a null reference. Cannot perform runtime binding on null reference. Mikä on null? Mikä on null? Ja sit se kaatu. Me mietittiin meidän kuevue. Tää pitää varmaan... Olikin vitu traikat sillä vetää tai jotain ehkä, mutta... Jos se oikeesti räjähtää. Mutta mä en silti ihan varma, mikä oli null. Onko se niinku, se oli joku binding, onko se niinku data binding?
Onko se niinku data binding? Mitä meidän piti laittaa? Meillä on Jope Ruonan suu. Katsotaan, testataan tota noin. Testataan tosta. No, en minä tiedä, koska toa käy, kun nyt se kävi. Kävi se tossa aikaisemminkin jo, mutta se on liittynyt tohon Spotifyhin jotenkin. Koska se käy nyt taas. Cannot perform runtime binning on null reference. Laitan manuaalisesti soimaan. Ja sit se kaatuu 15 sekunnin päästä, vaikka kaatuu. Ei varmaan kaadu. Se pausetti Spotifyn kyllä. Mut siis tää menee nyt eteenpäin. Mut siis mihinkä runtime, mikä... Kiitos. Ei ole mun vika, että on niin tyhmä. Mutta on. Ei vittu, tää on kyllä banger biisi. Tottumme testaa. No tuolla on ainakin siis, se on tuolla Play Next Song rivillä C88. Eli YouTubessa, Spotify Song Series pause. Mä en silti ymmärrä, että mikä on nulla. Cannot perform runtime binding on a null reference. Mitä se niinku tarkoittaa? You are calling to string on potential null dynamic type. Mutta mä en ihan ymmärrä, kun sä sanoit siis... Aivan. Eli siis... Kun se on täällä, koska mä teen sen dynamic objektia, sitten mä yritän ottaa siitä sen displaying statuksia. Tää nyt ei skulaa jostain syystä siinä kohtaa. Siis... Mitä soittaa nyt? Mä lisää jopa ruoan sulta. Mut eikö se oo... Täällä on is playing true.
Mutta miksi playback, miksi status on nyt error? Miksi status on error? Sieltä ei tule statuskode OK, sieltä tulee jotain muuta. Mitä täällä on, että play song? Oota. Spotify kautta player kautta play. Miten se vastaa sieltä? 204 playback started. Mikä on 204? No content. Okei. Okay. Joo, sitten elikkä... Kokeet tehdä... Boolean to stringistä. Kaksi riviä alkuun. Sanoin siis, tässä on varmaan kuin paremmin tapa parsia tätä, mutta mä ajattelin vaan, että jos mä saisin sieltä vaan pelkästään sen is playing, koska mä en tarvi niinku mitään muuta infoa. Mutta mä en tiedä, onko tää hyvä vai huono tapa tää parsia. Ehkä tää on sitten huono tapa, jos se leikkaa sen kiinni, mutta... Pakettiahan täällä tehdään täällä. Boolean to stringistä kaksi riviä alkuun. Niin. Mutta kun mä ajattelin, että jos siellä kuitenkin on jotain kontenttia. Pitäköhän meidän näistä reissut laittaa kysymysmerkki sitten. Jos se voi olla nulli. Mutta siis mä haluaisin nyt tietää, että miten se palauttaa sieltä. Että siis mitä siellä sitten on, jos se on... Jos ei saanut sitä parsittua sieltä, niin mitä sieltä sitten tuli, koska siellä tuli kuitenkin, kontentti ei ollut nulli, eli siellä tuli jotakin tavaraa. Onko näin? Nämä on ne standardit, otetaan jotenkin taas vittu. Meneekö se nyt siihen? Tuu taashan se on siellä. Mä tonne haluan. Mä en ymmärrä, että siis... Mikä pakossa haluat tätä biisiä kyllä kuunnella, mutta... Testaanko me nyt tätä vaan, että siis... Mä otan nyt ton... Mä en laita breakpointtia tonne, niin tuloko se nyt? Ei. Se rupes vaan soittaa sitä. No miksi se tuli siinä kaksi kertaa ja nyt se ei tuu enää?
Oota, mitä? Katsotaanko me tätä? Vai pausea? Mitä me katsotaan? Playback not available or active. Eli sieltä sitten varmaan tuli 204. Ei, mutta jos se on no content, niin sitten content olisi pitänyt olla nulli ja sen olisi pitänyt mennä siihen aikaisempaan. Jos, mutta mä oon varma, että jos sieltä on 204, niin content on yhtä kuin nulla. Sitten mennään tohon haaraan eikä tänne. Mutta jos se ohitti tämän mun ifin tästä, niin se oli pakko olla jotain contenttia. Mut sitten objekti oli nulli, tai sitten object.isPlaying oli nulli. Eli sieltä tuli jotain muuta kontenttia sitten. Mitäköhän paskaa mä oon tänne kirjoittanut. Mä kirjoitin tänne, että mä laitin tänne semmoista paskaa, että jos se ei ole successful, niin sitten se leipoo täällä jo aikaisemmin. Eli se oli joku 200 numeroinen, mutta jos se on 204, niin luulisi siellä ei ole kontenttia. Vai onko 204-sessakin sitten kontenttia? Vaikka 204-sessa ei pitäisi olla kontenttia, niin 204-sessakin oli kontenttia, mutta sitten... No laitan mä sitten, että... string white space. Näin. En tiedä, onko mitään järkeä heittää jotakin exceptionia tässä, mutta tullaan sitten tänne miettiin takaisin elämään. Eikö siis tosta huutomerkki pois? Jos se on null or white space. Tääkin vähän niinku ehkä toistaa itseänsä turhan paljon täällä. Mut jos nyt toimii. Jos nyt toimii, niin ei niin väliä. Mut melkein... Melkein nyt pitää ehkä kuitenkin sitten muuttaa, että... Haluanko nyt siellä sitten kuitenkin sen... Ehkä mun pitää sitten kuitenkin ottaa sieltä kaikki, mitä mä saan. Jos mä haluan käyttää hyödyksi sontaa. Mietin, että samalla kun kysyy progressi, voisi kysyä, että onko se... playing, mutta turha sen on lähettää kahta eri kutsua, että onko se playing ja paljon on progress, kun se on siinä samassa. Passi special. Oho, mihinkä väliin se nyt tuli? Tääkö se saa parsia? Externalla urlus 1.
Artist, External Urs 2, External Urs 2, External IDS, External Urs 3. Pitääkö mun siistiä tuota nyt itse? En mä tarvi kuin yhden External Urs. Sieltä kyllä on loppuun paljon tavaraa. Artist 1 artists. Restrictions 1. Joo, tää on sun soittolista kyllä. Restriction toi pois. Mäkin yksi pois. En tiedä, miksi on kahta eri artistia? Onko ne oikeesti kaksi eri niinku artist? Onko näissä samat? Uri, Type, Name, ID, HRF, eksenä ulos? Miten kuunnaan sama biisiä uusiksi? Laita usko sen toiseen. Tähän toinen song requesti, niin se ainakin menee lävittää. Se menee lävittää aina. Menee aina lävittää se toinen. Mitä? Se kalliimpi toimii. Joo. Hyvä joulupukki. Tämän haluan joululahjaksi. 122 euroa. No mä en oo sun joulupukki, sori. Jep, mä katon sen saman ja mä olin sille, että ei helvettiin. No okei, okay, mä voin ostaa sulle yhden. Jaa. Miks tätä shippaa? Mikä on ero? Miks on niinku... Miks on H? Miks osa on H? Mikä H? Niin noin on aina kalliimpi versio, joka on niinku H. On niinku Maxcape Original, H Maxcape Original. Mitä se H tarkoittaa? Ei mitään hajua. Kai se on joku... Onko se jotain materiaaliehdoja sit... Hooded variant! Niin tiedätkö ne, minkä saat? No, saa joku pitu hooded akkumulaattori tai jonkun. Häh? Voitko sä avaa mun striimin nyt? Joo. Niin mä näytän, minkä mä ostan sulle. Niin Jani täältä striimiin. Ei vittu! Ei! Ei tarvitse tulla tekstinkaan. Saati Jani Viitalle joululahjaksi.
Käypä vetää se Infernaali ennen joulua, niin saat sitten tän. Ei helvetti. Muuten se on tää. Joo, se normipaska, eikä mitään tollasta vitu. Ei. Saat pizzaviita. Cheesecake, eikö mikä vitu cheeseviitta. Erkiksi Inferno Waiting Room. Onko tää semmoista Vuxin, tai en mä tiedä, semmoista perus Inferno-viittaa myynnissä? Infernal Cape. Saat jo niitä tän kans. Vittu tolla voi mitään tehdä. Aijaa. Tää on Räkkikselle. Räkkikselle tää. Miks toi on joku 125 euroa kalliimpi kuin se Maxcape? Tää on kallista kangasta. Potter personalized. Ostaan Esalle semmonen, että se on original lonkero. 99. Vittu Potter. In demand. No mutta eikö? 300 euroa ja ne käyttää kympin kangasta tohonne. Mikä huo? Hetkinen, stuntti seis. OSRS Women Bikini Swimsuit. I love my wife. I love it when my wife lets me play RuneScape. Toi ei toimi tässä. Se toimii täällä. Scuffed streamer, scuffed skin. Sitten voidaan korjata tää. Ootas mä mietin. Oota, tehdään nyt silleen. Tehdään nyt silleen, että... ei. Mikä se oli? Hello Darkness, kato. Mä palautan noi pisteet nyt. Niin sä voit redemaa tonne uusiksi ja katsotaan uusiksi toimiiko. Kysyisi Bear Badke, sulle voisi olla semmoinen. Sun Dungeonerin cape. Tulee se oisisi Dungeonerin. No nyt toimii. Nyt on oikeesti Black and White. Black and White skene. Holy professional streamer. Nice effects. Ja sulle ei ysisi Dungeonerin oo. Sulle ei kyllä mitään ysisi. Sun tili on banned. Siis tässä pitäisi lukea, että I love it when my wife's boyfriend lets me play RuneScape. Kuitenkin se vaimon poikaystävä kantaa ihan luva. Hei, siis kyllä mä osan tää.
Mostan tää jäämme meidän salille. Ja sitten mua on ihan vitun tikku. Kaikki nauraa mulle. Isäksel. Vaimon poikaystävä. Wife's boyfriend. Nyt ei osunut. Kato, Knoxa räijä itä. Missä me nyt jäätiin? Mä haluan ehkä Spotify State. Ei. Kello on niin paljon. Mä menen nukkumaan kohta. Ja huomenna pelaan semmoista ammuntapeliä kuin Cyberpunk 2077 DLC. Mikä takia Mr. Nato tulee tänne pistää taas jotakin vitun laippavia vitun nauruemoteja? Mikä? Häh? Siis saiks sä? Tumekens pyssy. Mutin miettiä, mikä vittu on Tumekens pyssy. No ei vitus aloita mitään uutta peliä. Mitä vittua? Hei. Hei, NV. NVII. Laita noista redeemeistä toi vaarattu. Laita tangia vaarattu TTS. Laita tangia vaarattu TTS. Laita toi teksti sinne. Mut joo, ota semmonen nyt. Sä vaan voit. Vai voitko? Mitä on bännää sut, niin sit sä et voi. No, sitten odotetaan hetki aikaa, että se... Odotetaan hetki, että se generoi se. No, nyt sit luo kaksi kertaa sitten. Ei mitään, kuunnellaan se sitten kahteen kertaan, kunhan se kahteen kertaan, kunhan saa sen pyöräytettyä. Kuinka on se nyt kestäkään? Meni se 30 sekuntia viimeksi, kun sen laitti tommosen pitemmän pätkän tekstiä. Katsotaan, että kuulostaako se erilaiselta, jos se sanoo sen kahteen kertaan. Generoiko se niinku oikeesti sen eri tavalla? Generoiko se ihan identtisesti sen molemmilla kerralla? Kai se nyt kuuluu sitten kanssa. Tangia TTS. Pitäis sen kuulua varmaan. Eikö se kuulu yleensä? Sehän kestää kyllä kauan, että se pyöräyttää se. Tai tuntuu siltä niinku, että se ei toimi ja sit se tulee vittu sieltä yhtäkkiä. Tai mä toivon, että se toimii. Moi Vittu, oisko poistaa jotain akuuttia rendiä tai jotain hakkarin hepatiitti sydän syyhki temestat? Vittu laika vaikka piuhalta jotain. Edgemasterit akuutti. 15 min tori säätö tos, niin saan siitä jotain, niin voin sit maksaa. En laita tilille mitään kuumottaa vitusti debuffaajat ja griefaajat. Yms, paskakiltojen takia, niin koodaile jotain. Jos mitä on nyy, MS vois poistaa palaillaan sit moo. Ja sitten uusiksi. Moi Vittu, oisko poistaa jotain akuuttia rendiä tai jotain hakkarin hepatiitti sydän syyhkitemestat, vittu, laika vaik piuhal tai jotain. Edgemasterit akuutti 15 min torisäätö tos, niin saan sit jotain, niin voin sit maksaa. En laita tilil mitään. Kuumottaa vitusti debuffaajat ja griiffaajat. Yms paskakiltojen takia, niin koodaile jotain, jos mitään. On nyt tiemäs ois poistaa palaillaan sit moo. Moo. Oliko se tänään mieltä osoittaa? Kuka siellä vittu pengaa? Moi. Starts twerking. Vittu uvu, oisko poistaa jotain akuuttia vendiä tai jotain hakkavin hepatiittisydän syyhkitemestat, fixed siis pulke. Vittu uvu, vaikka piste screeches. Piuhau tai jotain. E-edge mastevit akuutti, 15 min tovi säätötti tos nyi. O, saan siitä jotain nyi. O, voin potromon sit maksaa, en veitä tiviu mitään kuumottaa vitusti debuffaajat. Notice the spulge. Mitä? Ja griefaajat. O, yms paskakiutojen. O, takia nii. O, koodaeve jotain.
se meni hiljaiseksi? J-väliviiva-tappo. J-väliviiva-tappo miehen. Kuoli Kring. Ei. Ei. Tippu Onu ja Rend. Ai että. Tää ei nyt toimi. Spotify Search Response. Tää on niinku näitä samoin definattu. Ja mä tehdään vaan joku yksi semmonen. Mitä? Muista vaihtaa leijeriä lohi soppa solas. Jos mä nimen tänne uusiksi, että mulla vaan niinku... Se tois niinku Spotify Searts. Noni, huomenta vaan. Eli konnichiwa vaan. Hyvä herra, tässä on ollut vähän kuivaa viime aikoina. Mut meikä kävi niin jailee sielt, jami mummolt. Vittu parvekkeelt, sisää vaan yö. Aikan niin. Siis tällaista akuuttia yskän lääket sain silt taskutettua, eli olkaa hyvä vaan. Herra siit pikkunaukut arigatou koudesan. Saat koittaa, mitä tapahtuu. Saat testata ihan rauhassa. Onkin ajatellut sitä, saatana. Tai siis voi olla, että joku skämmäs mut, niin sitten se lisättiin sinne, että ei saa olla kuin biisi. Aha, no joo, katsotaan mitä sieltä tulosta. Se huutaa, käpsulokki päällä, niin se huutaa. Jelling vittu. Mitä vittua sanoit minulle, pieni huoranpenikka? Sinun kannattaisi tietää, että olin luokkani paras Suomen laivaston rannikko jääkärikoulussa ja olen ollut mukana lukuisilla salaisilla tehtävillä Al-Qaidaa vastaan ja minulla on yli 300 varmistettua tappoa. Olen koulutettu Korilla sodankäyntiin ja olen koko Suomen armeijan paras tarkkuuskiväärimies. Sinä et... ole minulle mitään muuta kuin vain yksi kohde lisää. Pyyhin sinut helvettiin maan päältä. Tarkkuudella, jollaista ei ole ik. Jollaista ei ole ik. Sitten raja vasta. Rajouti hakkas vasta. Basege! Mitä tää leikitä? No, sitä justi. Sitä justi. Leikitään vaan. Mikä parempaa kuin leikki?
Niin, no se on hyvä. Sanotaan, toi on kyllä hyvin. Hyvin on niin huudettu siellä perältä. Toi pitää paikkansa. Lapsi on terve, kun se leikki. Mites se meni? Oikeesti soittaa näitä biisejä, etteikö soittaa sen? Tai tästä biisistä. Siis mistä? The Blood We Spill. Siitäkö Esalla on PTSD? Aidolöl. Aidolöl! Oikeesti. Täällä on device. Onks täällä item ja album? Jipeli. Ei tainnut kuulla mitään. Scammed. Eternal Urlas. Refunda, sä oot modi, sä oot ite refunda itelles. You are the moderator, my man. My brother, you wield the sword. Velkaa itelleen, siinä on kyllä aikamoinen. Joni osaava. Onko se näyttä siellä huutomerkkiä edessä? Mitenköhän se oli se, mä en muista enää. Onko se... No niin, milloinkas velat maksetaan? Moro. Ajattelin tulla ihan reilusti sanomaan sulle, että meidän yhteiset kaljareissut on ohi. Ei! Kai sä nyt itsekin ymmärrät, etten voi enää liikkua sun kanssa, kun oon ite sato 90 medali siintpip, ja sä oot manlet pit ddd. Vituttaa kittaa joka helvetin baarissa ja meinaa sosiaalinen status laskea, vaikka niin on ite alfa-arjalainen mies. Oot hyvä äijä, mut kun ei vaan riitä, niin ei riitä. D juon jatkossa yksin pelkästään muiden 180 alfojen kanssa. GL. HF. DD. Sori kaikille, alle 180 cm. Ei vaan riitä teille. Hyvä yri kuitenkin. Hyvä yri kuitenkin. Mitäs yksi tangia vaarttu TTS, Joni maksan velat. No niin, ei mitään, niin meikä lähtee. No joo, ei mitään, niin meikä lähtee vetään perhosta. Miksi se kuuluu kahteen kertaan? Onko mä ihan vitu hullu? Onko mä ihan vitu sekaisin? Miksi se kuuluu kahteen kertaan? Niin, miksi se kuuluu mun mielestä niin naisellinen ääni hiljaa? Voi Joni, hemmetti Joni masterbait. Joni kyllä beittas vittu ihan täysin. No cap. No niin, ei mitään, niin meikä lähtee vetää perhosta. Aha. Hemmetti Joni, Joni kyllä masterbaiter. Ei kuitenkaan masturbator. Ei se kuulu striimissä niinku ollenkaan. No, se kuuluu hiljaa. Onko tämä oikeasti tarkoin musiikki? Moi, oon miettinyt nyt tätä aika pitkään, ja oon tullut siihen tulokseen, että en voi enää pelata sun kanssa, koska en halua olla tekemisissä Aimbotterin kanssa. Ja en halua, että rankkini lähtee Xouka oon oikeasti globaalin tasoinen. Niin, sori Osku, jos me ei voida enää pelata, kun mä haluan olla tekemisissä tuommoisen Aimbotin kanssa. Jos se on kivaa sun mielestä, mutta mä en ole koodari niin kuin sä. En voi enää pelata sun kanssa. Hyvästi.
777. Oh god. I'm not reading that entire number, that's huge. Mitä? Siellä on nyt laitettu. Laitettu estot. Laita sen toiseen TTS. Onko se monta TTS meillä on täällä? Laita tohon pelkkään TTS, ehkä. Kix says 7,777,777,777,777,777. 777,777. Huillaaks tää mukana oikeesti? Full succeeded. Hemmetin Joni, sää beittu. Seitsemän sataa seitsemänkymmentä seitsemän. Hetkinen, generoiko se aikaisemmin ton Jonin oman kuin ton pitemmän oikeesti? Toivottavasti voit hyvin. Haluan keskustella kanssasi eräästä asiasta, joka on minulle tärkeä. Valitettavasti minun on kerrottava, että en voi jatkaa kanssasi missään tekemisissä, koska olen huolissani niistä suhteista, joita sinulla on moottoripyöräkerhoihin ja satupelihahmoihin. Mitä? Ymmärrän, että nämä voivat olla osa elämääsi, mutta minulle on tärkeää ylläpitää yhteyksiä, jotka ovat linjassa omien arvojeni ja mieltymysteni kanssa. Toivon sinulle kaikkea hyvää tuleva. Tuleva! Mitä yhteistä on moottoripyöräkerhoilla ja satupelihahmoilla? Kuuluispa moottoripyöräkerho. Sipuli, esasi pale. Sipuli, esasi pale. Kysy GPT tekemään hyvästä kirjeen. Tehdä viittauksia 200 naisen aiheeseen, jotka ovat esteenässä. Jatkamis. Se on kun tekoäly generoi tekoälyllä tuotetulle
Tai oota nyt. Tekoäly on generoinut teksti, joka syötetään tekoälylle, joka generoi mun äänestä uuden äänen, en mä tiedä. Mietin, että mä tarvin ehkä uuden timerin tähän. Vitun satu moottoripyöräkerho olennot. Jep, samaa mieltä. Tarvin ehkä uuden counterin tähän. Tai voinko me tehdä timerin, mikä tikkaa 15 sekunnin välein? No niin, ei mitään, niin meikä lähtee Feralakseen vetään DMT. Mä saan nimetä timereita. Jos mä otan timespan 0-15, niin onko se sitten 15 sekunnin välein intervalla? Mitä? Tuo työnimi on Jooni. Tuo on Lassi, tuo on rapcore, kun se on 6 minuuttia, mitä vittu. Mikä on tuloilla? Voi Jooni. Voi Jooni. Voi Joni. Väärää song requestin meni. My brother. Mitä? Kasaatko sä tän streamin konfia? Mitä vittua toi lauseessa tarkoittaa? Saanko mä tän streamin konfia? Vittu näitä juttuja. Juttuja.
Eikö se ottaa toi yhtäkummerkki pois? No niin, onko Joni nyt kuulolla? Kato, keritti mitä ei. Mä käyn sitä vielä uusiksi nopeasti. No niin, tässä on mitä ollaan tehty. Ei mitään ihmeitä, on niin mukava kuulla. Tässä on mitä on tehty. Nyt meillä tuli error. Se ei ole hyvä se error. No ne ei mitään knoksaroita. Ei, se ei ole Eminet tuli error. Se ei ole hyvä. Aha, oikeesti. Mitkä napit ne oli, ne linkkaa mulle. Eli siis... Idea on just, että siis toi kanava.redeemrewardi. Tota noin... Meillä on kaksi eri song request redeemia tää tällä hetkellä, noita kanava.redeemirewardia. Niin tarkoitus on, että toi toinen on nyt tämän sovelluksen. Ja tänne voi laittaa sekä Spotify että YouTube-linkkejä. Ja sitten se soittaa song requestia YouTubeista tai Spotifysta järjestyksessä. Ja voi antaa YouTube-linkkiä tai Spotify-linkkiä tai lekkää tekstiä vaan. Ja sitten voi alkuun kirjoittaa vaikka YouTube-tekstiä, niin sitten settii vaan YouTubessa, tai sitten Spotify-tekstiä, niin settii Spotifysta. Nämäkö mä nyt haen? Siis tää on voittajan valinta. Ei ole mitään normeja. Siis mä en ymmärrä, mitä ei ole normeja. Ai ei V. Mikä ero on VR ja ei VR-versio? VR-versio on kaapeli mukautettu. En silti, mitä se tarkoittaa? Aa, niin se on oikeasti VR. Joo, okei, niin mä ymmärrän. Eli se on siis lyhyempi johto VR-mallissa. Siinä on oikeasti Oculus Quest 2. Joo. Siis mun pitäis hommaa tämmöset kans vai? Ja siis sä et oikeesti, mikä nyt sulla oli joku audiotekniikka vai mikä ne oli? Beyer Dynamic, mikä ne oli? Sen takia mä en kuule oikeesti näilläkään mitään, kun nää on studiokuulokkeet. Jaksaisiko tommosia nappikuulokkeita pitää enemmän päässä kuin tämmösiä studiokuulokkeita? Onks näitä niinku oikeesti muita? Tun pelinappikuulokkeet. No siis totta kai me aloitetaan kalliimmasta. Toi ei oo pelinappi. Nää ei oo pelinappiku... Minkä alla nää on? Mene nyt yläpalkki vittu. Pelikuulokkeet. Nappikuulokkeet. Tässäkö meidän vaihtoehdot?
Mikä on pelinappikuulokkeet englanniksi? Earbud. Aina minä vähän jotenkin vaikea ajatella, että mikä vitu Earbud, Earphone, ja sitten kaikkia käytetään vitu risti ja rasti. Vittu, kun studio headphones on buzzword, gaming headphones on buzzword, mikä ei ole vittu hyvä. Vittu, gaming headsetit on paskaa ja earbudit on paskaa ja studiokuulokkeet on paskaa, niin mitä vittua pitää, mikä on hyvä, kun mikään ei ole hyvä. Kaikki on vaan paskaa. Sulla on kyllä aika monen setuppi siellä. Pro gaming setup. Mä haluaisin kyllä ihan mielenkiintoista haluaisin kyllä koittaa tommosia nappikuulokkeita niinku silleen. Joo, ei oo kyllä paha hinta koittaa silleen. Mä mietin silleen, kun se on vähän eri niinku silleen, että onko se niinku, onko semmoiset kuulokkeet niinku tässä. Vai minä onko sulla oikeesti niinku sen vitun nappi mennä oikeesti vittu ampuu sinne vitun suoraan vittu pärykalvoon siellä vitun käytävässä. Mä oon yhden sekassa, siis onko se nyt se treble se? Treble on se, mitä ne askeleet yleensä on vai? Onko se treble niinku mikä frequence? Mikä on treble? Treble range. Siis ne on niinku korkeet. Eli 2K plus. 2K vai 20K. No varmaan se on tämä tässä näin.
Mitkä nämä mun omat oli? AKG. Frequency response crap. Mulla on ihan fucked. Mulla on ihan fucked. Mulla on niinku miinus. Mulla on miinus vitun kuuloaisti. Ja mikä se nyt on? Power Dynamic. Laitetaan tohon toiseen. Ei vittu, nyt se vaihto sen. Power Dynamic. Mä tämän liian sekavaksi. No se on vähän tommonen kuoppa kans kyllä. Sitten se vähän tulee takaisin ja sitten myö takaisin kuoppaa. Mutta mid-treble lähtee vittu taivaaseen. Ja sit se loppuu tohon. Vai miksi toi on tommonen haale? Mutta onko ne sitten, onko ne sitten tässä näin? Onko ne low treble? Mutta koska mid-treble lähtee kyllä vittu taivaaseen. Heillä varmaan niitä Logitechia on. Mitkä ne HyperX:t oli ne korvanapit? G333, nää on nappikuulokkeet, mutta eihän näiskään oo. G333, pelin nappikuulokkeet. Mut samanlainen kuoppahan näiskin on. Näissä on vaan niinku bassoa ihan vittuna. Basso on ihan vittuna, mutta ei, tässä on treble ton heikon kans. Se tietää jotenkin vitun pelikuulokkeita, mutta en mä tiedä. Mitä niinku joku proot käyttää oikeesti? Mikä on joku FPS-peli, mihin on joku vittu CSGO varmaan? HyperX Cloud 2, Logitech G Pro ja XG. Please, Mr. Taylor. Ah, sä lait väärää. Lait väärää, Redem. HyperX Cloud 2 on suosittu, mut. Ei täällä Cloud 2, onko se, eikö on se Cloud 3? No tässä ei oo bassoa, eikä tässä oo trebleä. Tässä on mid-trebleä on aika paljon. Mutta ei oo bassoa eikä low-trebleä. No onko se nyt sitten mid-treble, mitä halutaan? Ei voi tietää, ennen kuin on yksi enää. Mikä on Logitech G Pro headset? No tässä on taas high bass. Tässä on high bass ihan vittuna. Mutta ei tässäkään ole vittu treble, toi on vittu kuopas. Tuohon niinku toi mid-range ja treble väli on korotettu ja sitten menee vittu kuoppahan ja sitten vähän nousua taas. En minä vittu tiedä. Mitä se mun oma nyt näyttikään? Tässä ei ole bassoa, niin basso on ihan vitun kone ja sitten noi treplet on tommonen samanlainen kuoppa. No niin, ainakin niissä on bassoa ihan vittuna. Ainakin niissä on bassoa ihan vittuna.
Bassoako sitä nyt halutaan vai? No kyllähän käyrä näyttää, että basso on ihan vittu. Minä vittu tehdä. Ei mulla ole vastauksia näihin kysymyksiin. Mitä tarkoittaa inline?
Juu. Onkohan siinä tarpeeksi tältä päivää? Joo. Katsotaan huomenna lisää sitten taas. Ei mitään, kiitos kaikille. Katsotaan näkyillä. Hyviä yötä. Peace out, boys.